Nevalainen, Jautoina, Matti Matilainen sekä Hannu Kettunen. Ja sitten vieras joukkue AC Oulu aloittaa tänään seuraavassa kokoonpanossa. Numero 12 maalivahti Juhani Pennonen, 2 Janne Hietanen, 4 Juho Meriläinen, numero 6 joukkueen kapteeni Janne Kauppila, 7 Mika Nurmela, 10 Matias Ojala, 14 Joonas Pennonen, 16 Juha Majava, 17 Arttu Siira, 21 Tuure Siira sekä 23 Lassi Nurmos. Tänään maalit tulee numero 28 Antti Jäntti ja Jetsen Vaar. Numero 3 Eero Naakka ja Joen isännöintipalvelu. 4 Perttu Rytivaara ja Ravintola Mikko. Numero 5 Jussi Halonen ja OP Kiinteistökeskus. 10 Anton Kusmin ja Savo-Karjalan eristys ja saneeraus. 13 joukkueen kippari Sami Ahonen ja IF. 16 Mikko Malinen ja JP Suoja Peite. 17 Jesse Jaakkola ja Rami Rent. 19 Taneli Horttanainen ja RA Talohuolto. 27 Markus Pippola. Sekä numero 15 Joni Jukka Korhonen. Heinosen Leipomo, Rami Rent sekä toiminimi Pekka Saharinen. Mene! Nyt kun oli selusta tyhjä, niin silloin mennään sinne. Hyvä Ape! Siellä otti vastustajan mukaan. Ylhäältä!
2. Fight, yo!